Morjesta, se on suurleivan kapteeni täällä. Sidukkatesti ja juomatesti pitkästä aikaa. Tällä kertaa juomatesti, se on Crowmoren Hazy and Sour. Kuiva omenasiideri. Country Cider Series, eli joku maalaissidukka. Jotenkin jää sellainen mielikuva, että miten siideri voi maistua maalaiselle. No, varmaan sellainen maanläheinen, luonnonmukainen, tuore maku. Ja pomppo tietysti on se, joka se pitäisi maistua. Tää on aika perinteinen Sinebrykoffin tuote, tämmönen perinteinen omppo-siideri. Tässä ei ole mitään erikoista. Vettä, hedelmäviiniä, omenamehua, sokeria, hiilihappoja, tietysti ne kaikki pakolliset lisäaineet. Mutta Crowmoren perus on niin hyvä, että täytyy tätäkin kokeilla. Tuoksuu aivan tavalliselle Crowmorelle, ei mitään erikoista. Laitetaan vähän tänne lasiin sitä. Väriltäänkin on myös aivan tavanomainen Crowmore. Mutta maku on kyllä ihan erilainen. Tai ei ihan erilainen, mutta jonkun verran syvempi. Tosiaan vähän happamampi. Ei kovin kuiva siltikään, mutta erittäin hyvä ja miellyttävä. Mukavan syvä maku, erittäin hapokasta ja hapanta. Maukasta, siis tosi hyvä sidukka. Melkein voisin jo nyt sanoa, että tämä on paremman makusta kuin se Crowmoren perus. Toisaalta siitä on jo sen verran tullut juotua, että olisiko pikkasen jo kyllästynyt, mutta tämä on hyvä. Tosi mukavan hapokas ja sellainen oikein niin kuin alkuun sellainen kirpeä maku, joka sopii mun mielestä hyvin tähän. Tämä on totta kai kaukana sellaisista kunnollisista oikeista laatusiidereistä, mutta tämmöiseksi sidukaksi tämä on oikein hyvä. Vähän tämmöinen kusenvärinen haalea, samea. Mutta hyvä tuoksuna ja erittäin hyvän makunen. Ihan oikean rehellistä omenaa tässä mun mielestä on aika vähän, mutta silti totta kai omponen maku löytyy. Mutta tämä kirpsakkuus, ai että tämä on ihan niinku lapseen jotain todella kirpeitä pääkallokarkkeja, se on niin vähän sellainen fiilis. Ja se ei ole mikä uppoo meikäläisen, joten tämä on erittäin hyvä tuote. Ja ei ole mikään pahan hintainenkaan. Mitä tämä oli Tallinnan laiva, oli 16-17 euroa paketti. Siinä tulee aika pieni litrahinta kyllä. Maukasta tavaraa suosittelen ja heitetään pisteeksi tähän loppuun vielä, niin 9.20. Tämä on näiden halpisidukoiden parhaimmistoa, mutta totta kai kun kunnollinen sidukko saa paljon paremmat pisteet. Näillä mennään. Kiitos kun kattelit tämän. Moi.